Jupe, hieno peli, 2-0 voitto. Tästä on hyvät asetelmat sitten sinne Sveitsin peliin. Minkälaiset tunnelmat jäi pelistä? No, kaksi ensimmäistä erää jäi semmoinen tunnelma, että me pystytään kyllä tommonenkin joukkue haastamaan ja niin kuin peli, ollaan, pystytään olemaan pelin päällä. Ja kolmannen erästä pikkasen semmoinen olo, että jäti odottelee sitä, että summeri soi. Ja siinä annettiin vastustajalle momentumia, mutta Helianko maalissa oli erinomainen ja puolustettiin suhteellisen hyvin ne paikat pois. Mutta 2-0 ei saa olla semmoinen tilanne sitten viikon päästä, että jäädään odottelemaan 60 minuuttia, vaan odottaa loppusummeria, niin se on liian pitkä aika. Niin, puolet pelistä on nyt käytännössä sitten pelattu. Vastasko toi Tsiukki odotuksia niitä, mihin olitte valmistautunut? No, kyllä se melko lailla vastasi ja tiedettiin, että me tarvii meiltä nappisuorituksia ja onnistuu ylivoimissa ja pelaa kurinalaista viisikkopeliä ja silti ne yksilöt sieltä esiin tulleen, niin aika odotollainen vastustaja ja kun pelattiin hyvin ja puolustettiin ne tilaa aika pois nopealta ja hyviltä vaarallisilta hyökkäjiltä, niin silloin he ehkä jopa vähän turhautui siihen. No, kauan ei tässä ehdi huilaa, huomenna sitten heti pelikanssi täällä kotihallissa. Miten joukkoja valmistetaan heti tämmöisen pelin jälkeen siihen huomiseen? No, kyllä valmentaja, niin kuin voisi sanoa aina tässä kohtaa, kun ollaan tammikuussa, niin kyllä sen voiton näillä ja asioiden pitää tulla tuolta sisältä päin. Että meidän tehtävä on auttaa sitten vähän vastustajissa ja skauttaamisessa ja muissa ja tietyissä hetkissä sitten peluuttaa ja muuta. Mutta kyllä tuo joukkueen pitää olla nyt jo kasvanut siihen, että haluaa itse menestyä ja tekee sen eteen sitten hommat. Ei mitään, tästä on hyvä jatkaa. Tsemppiä huomiseen. Hyvä, kiitos.